Mummut soi. Nyt sieltä tulee. Soittokunta soitti äsken marssin tahtiin siirtolaismarssin. Meillä on täällä Vapputorilla operaatio Vakiduuni tuolla toisessa punaisessa teltassa. Se koju
jossa voi käydä allekirjoittamassa kansalaisaloitteen nollatuntisopimusten kieltämisen puolesta. Tuolla on myös Valppaan nuorisojaoston makkarakoju, josta voi käydä ostamassa makkaraa. Tuotto menee Valppaan nuorisojaoston hyväksi. Istu. Tervehdyssanat tulee lausumaan Akan vasemmistoliitosta Jarno Palander. Ole hyvä. Hyvät ystävät ja arvoisat toverit. Muutaman viikon takaisissa vaaleissa oli kaksi voittajaa. Demokratia ja populismi. Vaaleissa edellisen eduskunnan oppositio voitti hallituksen. Kansa on puhunut ja meitä on kuultu. Muuta sanottavaa vaaleista ei taida olla kuin mainita paikallisen edustajamme Hannu Järvisen hieno kampanja ja muidenkin muun muassa vihreän Heli Piiraisen sekä myös muiden paikallisten ehdokkaidemme uutera toiminta. Tulokseen ei voi olla tyytyväinen. Puhutaan tulevasta taantumuksen ajasta. Mutta itse haluaisin nähdä muutoksen tulten puhaltavan. Ajatellaan asia näin, että nyt on meidän vuoromme ottaa rauhassa. Hieman huokaista, kun viime aikojen sivustahuutelijat ottavat vastuuta kantaakseen, jos ottavat. Mutta on jotain positiivistakin tapahtunut. Mainitakseni vaikkapa sen, että yhdenvertaisuuden asia sai mainion sysäyksen viime syksynä sukupuolineutraalin avioliittolain hyväksynnän myötä. Hyvät ystävät ja arvoisat toverit, kun minä puhun akaalaisille, haluaisin muistuttaa, että Aka on olemassa ja me kaikki kolme kaupunginosaa muodostamme yhtenäisen kaupungin. Olemmeko yhtenäisiä? Emme me ole. Olemme riitaisa porukka, joka taistelee omansa puolesta, estäen näin hyvän yhteistyön sekä poliitikkojen, että virkamiesten, että myös kaupunkilaisten välillä. Jollemme tätä tosiasiaa myönnä ja vähän tinkaa omastamme, jokainen, me emme pääse kehittymään, saati meidän kaupunkimme. Ja kun minä puhun ihmisille yleensä, minä haluan myös puhua rauhasta. Iloinen vappu ja sopuisa rauha kuuluvat yhteen. Varsinkin nyt, kun rauhan syntymisellä on tasavuosien aika. Viimeisimmän maailmanpallon päättymisestä tulee ensi viikolla 70 vuotta. Silloinkin puhuttiin populismista ja sen kukistamisesta. Ja tällöin kaikki lupasivat yhteen ääneen, että pahuus ei enää nouse. Se oli kaikkien yhteinen tavoite. Mutta kuitenkin yhteisrintamat ja entiset liittolaiset kohtasivat myöhemmin ja nyt vastakkain. Tämän seurauksena Vietnamin sodasta ja sen päättymisestä tuli muutama päivä sitten 40 vuotta. Täydellistä rauhaa emme kuitenkaan ole nähneet pallollamme. Emme edes yhdistyneessä Euroopassamme. Aivan tässä meidän lähellämme tapahtuu ihmisoikeusrikkomuksia ja suvereeneja valtioita ajetaan ahtaalle. Vanhat skismat ovat siis edelleen olemassa. Meidän laskuvarjoukossa opetettiin, että puolusta rauhaa, valmistaudu sotaan. Rauhan asiaa eivät kuitenkaan aja sotilasliittoutumat, vaan todellinen tahtotila. Ernest Hemingway on sanonut, että maailma on kaunis paikka, jonka puolesta kannattaa taistella. Itse yhdyn herra Hemingwayn kanssa ainoastaan jälkimmäiseen osioon. Anteeksi, ensimmäiseen osioon. Meidän ei kannata taistella yhtään mistään. Hyvät ystävät ja arvoisat toverit, kaikesta huolimatta ja kaiken tämän synkistelyn jälkeen, nyt on kuitenkin iloinen juhlan aika. Sitähän meitä ei kukaan vie pois.
Eli tervetuloa kaikille tänne työväen yhteiseen vappujuhlaan. Olkaa iloisia. Hyvää vappua kaikille tasapuolisesti ja yhdenvertaisesti.